Terveisiä saunapajalta. Mä esittelin aiemmalla videollani Arman Gorgonin, ja nyt kun mä oon ehtinyt ajaa sillä enemmän, niin mä jaan teille mun kokemukset siitä. Mun Gorgon on kokenut matkalla pienen ulkonäkömuutoksen, mutta tämän kuoren alla on edelleen sama Arman Monster Truck. Tähän asti Gorgon on ollut Arman uuden edullisen takavetomalliston ainoa malli, mutta Arma julkaisi just siihen kaksi uutta takavetosta mallia, Fury-nimisen Short Course Truckin sekä Vortex-nimellä kulkevan Stadium Truckin. Kaikki nämä kolme mallia pohjautuu samaan suunnitteluun ja jakaa paljon yhteisiä osia, joten monet tällä videolla mainitut asiat pätee kaikkiin näihin mainittuihin malleihin. Jos olet videon lopuksi sitä mieltä, että video ansaitsee peukun ja kanava ansaitsee tilauksen, niin tee pari klikkausta, niin saat jatkossakin katsottavaksi kotimaista RC-sisältöä. No millainen auto Gorgon on sitten ollut? No mä sanon heti alkuun, että mun mielestä Gorgon on erityisesti lapselle yksi parhaimpia ensiautoja. Mutta kunhan sähköt päivittää hiiliharjattomiksi, niin se sopii myös aikuisempaan makuun. Erityisesti uusille kuskeille, mutta kokeneemmankaan ei kannata sitä suoraan sivuttaa, sillä mun mielestä Gorgonilla on paljon enemmän annettavaa kuin sen hinta antaisi ymmärtää. Meillä Gorgonia on ajanut 7-vuotias poika ja vähän vanhempi iskä ja molemmat on kyllä tykännyt siitä. Mun kokemukset autosta pohjautuu pääosin hiekalla, soralla ja nurtsilla ajettuihin akkuihin. Ja koska kyseessä on maastoon tarkoitettu auto, niin siellä se myös viihtyy parhaiten. Kun puhutaan ihan puhtaasti ajettavuudesta, niin siinähän nämä Monster Truckit ei ole parhaimmillaan muun muassa korkean painopisteen ja muhkeiden renkaiden takia. Mutta kun puhutaan siitä, onko Monster Truckilla hauska ajaa, niin mun mielestä kyllä on. Sopivan liukkoilla ajoalustalla, kuten soralla tai hiekalla, Gorgonilla voi ajaa kovaa ja näyttävästi. Ja lisäksi takavetoautoissa on tietty oma viehätyksensä. Ja Gorgon on myös sopivan pieni auto, vähän ahtaampi ajoympäristöihinkin. Oho. Puskuritesti. Ei mitään. Yleisesti ottaen Gorgon on kestävä ja hyvin suunniteltu kokonaisuus, mutta valitettavasti tähän hintaan mukana ei tule hiiliharjattomia sähköjä. Itse mä asensinkin autoa välittömästi paremman nopeuden säätimen ja hiiliharjattoman moottorin, jotta ei tarvitse sitten huolehtia niiden kestosta ja samalla sain sitten autoon myös lisää tehoa. Eli nyt voin käyttää siinä huoletta 2S ja 3S lipoakkuja. Vaikka Gorgonin ajettavuus on parhaimmillaan 2S-akuilla, niin kyllähän 3S-akuilla virne kasvaa sen verran, että pakkohan niitä välillä käyttää. Ja 3S-akkujen kanssa auto on jo niin villi, että se hallinta vähän vaatiikin jo ajokokemusta. Vaikka mulla on hyllyssä ns. Parempia autoja ja moninkertaisesti arvokkaampia autoja, niin takavetosena Monster Truckina Gorgon on ollut kyllä tosi hauska laite ja selvästi jotain Arma on tehnyt oikein, sillä tämän kesän aikana mä oon ajanut Gorgonilla enemmän kuin millään muulla mun väsäyksen tarkoituista autoista. Gorgon on mun mielestä ennen kaikkea todella huoleton auto. Sä voit ottaa sen mukaan vaan ja ajaa sillä, eikä se tarvitse heti olla korjaamassa ja säätämässä. Ja välillä on ihan kiva vaan nautiskella leikkimistä ja siihen mun mielestä Gorgon sopii paljon paremmin kuin monet muut tehokkaammat, painavammat ja kalliimmat autot. Nimittäin isoilla tehokkailla autoilla se homma menee pakostikin vähän vakavammaksi. Jos et ole nähnyt tämän videon ekaa osaa, jossa mä käyn Gorgonia tarkemmin läpi, niin suosittelen katsomaan myös sen. Ja linkki siihen ykkösosaan löytyy tämän videon kuvauksesta. Erityishuomio Gorgonille täytyy antaa sen rakkaudesta hiekkaan, nimittäin Gorgon oikeasti tykkää hiekasta ja sorasta. Toisin kuin vaikkapa Arman nelivetoiset 10-skaalan autot, kuten Sentoni tai Big Rock. Mun kohdalla Gorgonin ohjaus ei ole mennyt kertaakaan jumiin kivistä, eikä tarvitse käyttää mitään pesusienikikkoja.
Kun taas sitten samoissa paikoissa, missä mä oon tällä ajanut, niin noin Arman pikkunelkkujen ohjaus olisi ollut jumissa vähän väliä. Sitten hiekkaa ei juurikaan pääse tuhoamaan noita rattaita, eikä autossa ole mitään kardaania, joka olisi arka kiville, ja vetaritkaan ei hajoa kivistä. Tai ne ei pääse sinne väliin niin helposti. Myös tuulettimet säilyy takavetoautossa paremmassa kunnossa, mutta kuten aina, niin tuulettimet kannattaa kyllä suojata vaikkapa verkolla. Monia kiinnostaa tässä vaiheessa varmasti tämä auton kesto, joten siirrytäänpä siihen aiheeseen. Ja aloitetaan korista. Vaikka Gorgonin vakiokori on mun mielestä hieno ja auton fiilikseen sopiva, niin valitettavasti se on laaduntaan heikko. Jos sä vahvistat sen korin ja hellit autoa, niin kyllä se kori saattaa kestää, mutta mun käytössä kori meni melko nopeasti säpäleiksi. Itse mä asensin Gorgoniin Arma Graniten korin, ja kunhan sen vahvistaa vaan, niin se on kyllä moninkertaisesti kestävämpi kuin Gorgonin vahvistettu vakiokori. Graniten kori istuu aika siististi tähän Gorgonin päälle, kunhan siihen hankkii vaan vaikkapa noin graniten korikannakkeet. Sen verran kannakkeista, että pitäisin itse myös noita varakannakkeita omassa varastossa, sillä yhdet mä oon kerännyt jo rikkomaan, ne pääsee kyllä vääntymään, kun tarpeeksi autolla antaa kyytiä. No auton voimansiirrosta. Voimansiirto on kestävä. Vetoakselit täällä takana. Tasauspyörästö, eli toi diffi. Muovinen spurri ja muut rattaat sekä luistokytkin vaikuttaa olevan erinomaisesti mitoitettu 2S:n tehoihin. Enkä usko, että voimansiirtoa saa helposti rikki muuten kuin kuluttamalla sen loppuun. Kolmia sakkujen kanssa ja varsinkin pitävämmällä alustalla, kuten Nurtsilla, luistokytkin on tosi kovilla ja sen saakin kiertää tiukalle, jotta nämä kytkinlevyt ei sitten pääse palamaan. Mulla vaihteiston rattaat on alkanut jo hieman ääntämään, mutta pikasilmäyksellä niissä ei kuitenkaan näy muuta kuin jotain hyvin pientä kulumaa. Vetarit on sama tekoa kuin Arman muissa 10-skaala-autoissa ja ne on kestänyt Gorgonissa oikein hyvin. 3S:llä kuitenkin on sen verran enemmän potkua, että ne tehot ottaneet joka tapauksessa veronsa ja pidemmän ajan kanssa varaosille voi tulla tarve. Jos ei muuten, niin ainakin kaarien myötä. Tasauspyörästöstä eli diffistä sellainen huomio, että vakinan diffin sisällä on rasvaa, mutta itse mä vaihdon sen rasvan tilalle 10 000 CST:n silikoniöljyt. Sormituntuman perusteella öljyt on pysynyt hyvin diffin sisällä, sillä vastusta löytyy vielä ja ajettavuuskin on ollut ihan ok. Seuraava huollon yhteydessä voisin kuitenkin itse kokeilla vähän jäykempiä öljyjä, niin saadaan villistä vielä vähän villimpi. Gorgonin servon säästäjä on kyllä riittävän jäykkä kevyeseen takavetoautoon, eikä auton hallinta jää siitä kiinni. Mutta säästäjä on kuitenkin kestävyydeltään valitettavan heikko, joka on aika iso yllätys, koska sitten taas näissä Arman nelivetoautoissa servon säästäjät on ihan vastaava suunnittelu kuin tässäkin, ja siinä ne on taas ollut hyvinkin kestäviä. Vakion säästäjän saa kuitenkin kestämään paremmin, kun sen päälle laittaa prikan tukemaan säästäjän rakennetta. Vaikka tämä kikkakutonen auttaa vain osittain, niin monille se saattaa olla se ratkaiseva parannus. Kannattaa siis kokeilla. Jos sä haluat oikeasti kestävän servon säästäjän, niin myynnissä on kolmannen osapuolen alumiinisia säästäjiä. Mä suosittelen kuitenkin joka tapauksessa ostamaan vähintäänkin varalle ton Arman vakiosäästäjän omaan hyllyyn, jotta ajot ei jää sitten yllättäen tauolle. Itse vakioservosta mä en valitettavasti osaa sanoa yhtään mitään, mutta eiköhän silläkin alkuun pääse. No renkaista. Vakiorenkaat toimii yllättävänkin hyvin. Näiden vakiorenkaiden sisällä ei ole ollenkaan inserttejä, eli semmoisia vaahtomuovisia paloja. Ja niiden melko neutraalista rengaskuviosta huolimatta näissä renkaissa
yllättävän hyvin vetopitoa ja myös sivuttaispitoakin. Ja oikeastaan tämän hintaluokan autoon nämä renkaat on todella hyvät. Kuitenkin, jos sä ajat tätä autoa sen ihan äärirajoilla, niin nämä vakiorenkaat nappaa sitten sen pidon aika äkillisesti. Ja se saattaa tehdä sitten ajosta vähän vaikeaa. Mä oon ajanut tätä autoa myös Arma Graniten vakiorenkailla, eli D-Boots Fortress MT-renkailla. Ja mä kyllä tykkäänkin niistä enemmän. Vaikka Fortresseissa on pitoa hivenen vähemmän kuin vakiorenkaissa, niin. Se pito on tasaisempaa ja sitä kautta auto on helpompi hallita. Yksi vakiorengas painaa lähes 150 grammaa ja Fortressi yli 190 grammaa. Voisikin kuvitella, että painon myötä voltit sujuu selvästi paremmin Fortresseilla, mutta ero ilmakontrolliin on todellisuudessa hyvin pieni. Nyt mulla on toki edessä Fortressit, mutta vielä hetki sitten oli kaikissa neljässä kulmassa. Molemmat renkaat kestää ajoa niin 2S-akuilla kuin 3S-akuillakin, mutta kuten aina, niin liimaukset kannattaa aina tarkistaa ajon jälkeen ja tehdä tarvittaessa sitten paikkaliimauksia, jotta ei tule yllätyksiä. Iskarit on käytännössä samat kuin muissakin Arman 10-autoissa ja ainoastaan niiden pituudessa on pieniä eroja. Ja Gorgonin iskareissa täällä oleva alalenkki on kiinni kierteellä eikä kitkalla, joka oli tosiaan aiemmissa Arman 10-autossa yksi iso vitsaus, nimittäin se kitkakiinnitys. Iskarit on ihan suht tiivit, eli öljyt pysyy kyllä melko hyvin sisällä ja se ei ole ollenkaan ihan selvää kaikissa halvoissa autoissa, mutta tässä on siinä mielessä ihan ok iskarit. Vakiona näissä iskareissa on tosi löysät 100 cc-öljyt ja ainakin itse mä tykkään heti vähän jäykemmistä, eli kun mä laitan alkuun 200 cc-öljyt ja ne toimiikin ihan mukavasti, mutta jos tykkää hyppiä paljon, niin öljyt vois kyllä olla vieläkin jäykemmät. Perusajossa nämä vakioiskarit toimii ihan hyvin, mutta isoja hyppyjä nämä iskarit ei valitettavasti kestä. Ja mulla molempien takaiskareiden varret vääntyikin jo sen verran, että ne alkoi hieman jumittamaan. Eli uusia takaiskarin varsia onkin hyvä pitää omassa varaosa hyllyssä. Etuiskareiden varret on toistaiseksi kyllä kestänyt. Eli yhteenvetona tästä, niin nämä Gorgonin iskarit on ihan asialliset, kunhan sä vaan asetat odotusarvot kohdilleen. Eli tässä hintaluokassa ei voi ihan mahdottomia toivoa. Akkukotelo. Tämä herättää varmasti tunteita. Hiekka menee tänne kotelon väliin. Tämä on kyllä hölmö keksintä tämä kotelo. Sen lisäksi, että tämä kotelo rajoittaa varsinkin sitä, mikä 3S-akkuautoon mahtuu, niin mun mielestä se on vähän rasittava käyttää. Akkukaapeleet saa asetella tänne, kun sen akun laittaa paikalleen ja kannen väliin menee joskus hiekkaa ja sitten se kannen avaaminen saattaa olla vähän vaikeaa. Jos ajatkin jossain hiekkamuontulla, niin suosittelen kyllä pitää vaikkapa talttapäistä ruuvaria mukana, niin saa tarvittaessa kammettua sen kannen auki. Alkuun mä vähän epäilen, että pysyyköhän tuo akkukotelon kansi varmasti kiinni, mutta ongelma on ollut siis enemmänkin vastakkainen, mutta varmista kuitenkin, että kotelo naksahtaa hyvin kiinni, muuten ne akut saattaa tippua ajoissa. Eli näin. Eli jos sulla on vaikkapa 3S-akku sinne, joka mahtuu just, niin se voi olla aika tarkkaa se sijoittelu, että tämä sitten pääsee naksahtaa kunnolla kiinni. Keulimistuesta. Gorgon keuli herkästi jo 2S-akuilla ja varsinkin 3S-llä se on koko ajan nokka kohti taivasta ja mä asensinkin autoa optio-osana myytävän keulimistuen, joka toimii kyllä hienosti rajoittaa sitä keulintaa. Arma on kuitenkin tehnyt selkeän suunnitteluvirheen täällä takapuskurin keulimistuen kiinnityspalassa, sillä
keulinta tuki pääsee sitten törmäyksessä vääntämään sitä. Kiinnitys palaa ja sen heiveröiset siivekkeet katkee. No niin. Se oli keulimistuen testi. Totta kai, testiä nähdään nämä kaikki. Kannattaakin siis virittää sen palan päälle jokin vahvikelevy, jonka jälkeen se kestää hyvin isojakin iskuja. Ja samalla kannattaa vaihtaa keulintatuen nysäruuvien tilalle pitkä M3x60mm ruuvi, sillä ohjekirjan mukaiset nysäruuvit repeytyy kyllä nopeasti irti. Linkkien palloista, eli täällä esimerkiksi tässä ylemmässä etutukivarressa ja ohjauslinkeissä ja takana camberlinkissä, niissä olevat linkkien pallot niin on samaa matskua kuin näissä muissa arvan 10 autoissa ja niissä on myös samat ongelmat, eli heikkolaatuiset muoviset linkkien pallot. Eli erityisesti jos ajat hiekassa, niin muoviset pallot kuluu ihan silmissä ja niistä tulee tosi nopeasti väljät. Ja se taas heikentää auton hallittavuutta, joten itse mä vaihdankin noin kuluneet pallot Asson teräksisiin palloihin, jotka on todella hyvät. Edullisia alumiinipalloja ei mun mielestä kannata ostaa, vaan ostaa suoraan laadukkaat teräspallot, niin ei tarvitse ostaa niitä heti sitten uudelleen. Ekana kuluu tämän auton etupään pallot ja sitten kohta perässä seuraa nämä takapään pallot. Laakereista sen verran, että autossa on ihan yleisesti ottaen ihan asialliset laakerit, mutta se tuntuu olevan hyvin yleistä, että valmistajat alimitoittaa takarenkaan laakerien koon, eli täällä takahubissa olevat laakerit. Ja Gorgonissakin ne kului yllättävän nopeasti loppuun, eli niiden kuntoa kannattaa sitten seurata, erityisesti jos ajaa pölyisissä olosuhteissa. Mutta jos asia rupeaa häiritsemään, niin saa myös päivitysosaa, johon sitten mahtuu isommat laakerit kiinni. Otetaan loppuun vielä yhteenveto. Gorgon on ollut mun mielestä yllättävän hauska auto ja se mikä eniten itseäni yllättää on se, että mä oon ajanut täällä tänä kesänä enemmän kuin vaikkapa noilla Arma 3 tai 6S autoilla. Se mun mielestä kertoo jotain jo tästä autosta, jos hieman harrastanutkin jaksaa innostua tällaisesta. Yleisesti ottaen Gorgon on tosi kestävä. Ja huomioiden, kuinka paljon mun yksilö on saanut jo tässä vaiheessa kyytiin, niin vähällä on päästy. Ja kunhan sä huomioit aiemmin tällä videolla mainittuja juttuja, niin Gorgon on mun mielestä hyvin luotettava leikkikalu. Jopa kalliita autojakin luotettavampi. Mä sanoin jo edellisellä videolla, että Gorgon on huoleton ja hauska RC-auto, jolla pidät hauskaa melkein missä vaan. Ja mä oon edelleen samaa mieltä. Mä voin suositella Gorgonia nuoremmille ensiautoksi ja myös vanhemmille tää sopii hyvin, jos oot valmis päivittämään autoon hiiliharjattomat sähköt. Kannattaa myös katsastaa kaksi muuta julkaistua saman mallisarjan autoa, eli toi Arma Fury ja Vortex, mikäli short course truckit tai stadium truckit kiinnostaa enemmän kuin monsterit. Mutta mikä tahansa näistä kolmesta autosta on varmasti hyvä valinta. Jos sä tykkäsit tästä videosta ja haluat nähdä lisää kotimaisia RC-videoita, niin anna videolle peukku ja laita kanava tilaukseen. Kiitos kun katsoit!